Tervetuloa Voimaannuttava synnytys -kanavalle. Minä olen Terhi ja ajattelin nyt tämmöisen pienen Mother Blessing -juhla infon tähän kohtaan tehdä ja toivon, että tämä nyt vähän valottaisi monille vielä ei niin tuttua ihanaa tapaa juhlaa ja mahdollisuutta juhlistaa raskaana olevaa naista ja tulevaa vauvaa. Eli Mother Blessing -juhlissa juhlitaan nimenomaan sitä naista ja vauvaa yleensä todella tunnelmallisella tavalla intiimissä tämmöisessä ilmapiirissä tai näin. Ja juhlat pidetään yleensä loppuraskaudessa ja niistä saa aivan mielettömästi voimaa siihen vielä jäljellä olevaan raskauteen ja tulevaan synnytykseen ja äitiyteen. Ja todella monet, joille on Mother Blessing -juhlat pitäneet, on sanonut, että he edelleen muistaa ne juhlat aivan niin kuin ihanina ja voimaannuttaa niin kuin edelleen. Ja vieraat on usein, jos on ollut ensimmäistä kertaa Mobe-juhlissa, niin on yllättynyt siitä, että kuinka siis mielettömät ne voi olla. Ja no se mitä eroa sitten näillä Mother Blessing -juhlilla on baby showereihin, niin nämä baby showerit on vähän tämmönen no eikä niin vähänkään, mutta enemmän tämmönen niinku jenkkilästä tullut tämmönen, että tehdään vaippakakkuja ja keskitytään siihen semmoiseen hassun hauskaan, minkä mittainen on äidin vatsan ympärys ja näin poispäin. En sano sitä, etteikö ne vois olla ihania ja hauskoja. Nekin juhlat itselleni on sellaiset pidetty esikoista odottaessa ja ne oli kyllä ihan hienot. Se miten ne eroo sit näihin Mobe-juhliin on se, että siellä se keskittyminen on enemmän siinä henkisessä puolessa ja siinä semmoisessa välittämisessä ja jotenkin sellaisessa niin kuin voimaannuttamisessa henkisellä tavalla ja se niin kuin se, että sinne yleensä kutsutaan niitä lähimpiä ystäviä, joiden tietää, että jotenkin heiltä voisi saada sitä voimaa siihen raskauteen ja synnytykseen ja äitiyteen, niin yleensä siellä on niin liikuttava ja intiimi tunnelma. Et tietysti äidin ja sen vierasporukan mukaan ne aina muotoutuu ne juhlat, mutta että se on semmoista positiivista ja vahvistavaa ja että semmoista hyvinvointia kohottavia juttuja, herkuttelua tietysti ja hemmottelua, mikä tietysti liittyy baby showereihinkin, mutta se pieni ero, vaikka oikeasti se on niinku todella iso ero sit loppuviimeksi, mutta se ero on siinä, niinku, että mihin tavallaan keskitytään ja että kyllä Mother Blessing -juhlissakin annetaan lahjoja, mutta se materiaalisuus ja se semmoinen, ne ei ole niin, ne on aika erilaisia ja ne ei ole niin isossa roolissa, vaan se semmoinen naisten piiri ja se, että me naiset tässä annetaan meidän tukea ja voimaa ja rakkautta tälle raskana olevalle naiselle ja syntyvälle vauvalle. Ja ne on ollut kyllä tosi ihania. No tossa sanoinkin jo vähän tähän, että miksi Mother Blessing -juhlat ois ihana juttu. Mutta se on niin kuin, oi vitsi, mulla menee oikein kylmät väreet. Ei niitä oikein pysty selittämään, millaisia ne juhlat on. Toki siis ne vaihtelee. Että kuka niin kuin sen äidin ja vieraiden mukaan, että millaista se sitten on, mutta yleensä siis ne on niin kuin just se semmoinen tärkeimpien
se, että osoitetaan sitä välittämistä ja ollaan siinä hetkessä läsnä sille siunatussa tilassa olevalle ja sille vauvalle ja jotenkin sitä tarvitaan tänä päivänä entistä enemmän. Me ollaan jotenkin ei niin kovin yhteisöllisiä nykyään. Ja sit monilla on sekin, että ei osaa olla huomion keskipisteenä tai ei osaa ottaa sitä välittämistä vastaan. Niin toi Mother Blessing juhla on niin hyvä ja ihana tapa niin kuin harjoitella myös sitä, koska synnyttäessähän sitä nimenomaan tarvii sit taas, että olla niin kuin tavallaan toisten niin kuin hoivattavana myös ja niin kuin sillain tossa on niin paljon kaikkea ihanaa, miksi mä niinku, musta on aivan mielettömän ihanaa pitää noita Mother Blessing juhlia ihmisille. No ohjelmaa suunnitellessa kannattaa pitää mielessä se äiti ja että mitkä jutut sit hänelle vois toimia, että nämä Mobe-juhlien juuret on Navajo-intiaanien perinteissä. Ja että niistä voi tehdä niin NS-hörhöt kun vaan haluaa ja tuntuu hyvälle, mutta ei se ole niin kuin, se ei ole mitenkään mitään pelottavaa eikä mitään. Siis, ja just nimenomaan, että jos äiti kokee niin kuin, no esimerkiksi vaikka niin kuin jumalattaret tai nää, niin jotenkin, että ei koe yhtään niin kuin, että voisi mitenkään samaistua tai jotenkin ei yhtään ole hänen juttu, niin ei semmosia sit tarvii ottaa niihin juhliin mukaan, että niistä saa tosi kauniit ilman semmosia tosi hörhöjä meininkejä, että noita Mother Blessing juhlia on niin, siis jokaiset juhlat on niin oman näköisensä ja erilaiset. Et toki niitä symbolisia juttuja koristuksiin ja ohjelmiin liittyen, niin nehän ne tekee niin kun tavallaan sitä maustetta siihen, että miksi ne on niin kun Mother of Blessingit ja tuo niitä ihania juttuja. Mutta että ohjelmaa voi olla ihan siis tosi laidasta laitaan. Toi ohjelmasana on vähän hölmö, mutta mä en tykkää oikein käyttää seremoniasanaakaan, koska se kuulostaa niin sitten monien korvaan tosi omituiselle. Mutta en mä oikein ole mitään muutakaan sanaa sitten löytänyt, että mikä olisi sopiva. Mutta siis yleensä on aina jotain hemmottelua ja jotain tämmöistä ja sitten on sitä semmoista henkisen puolen niitä asioiden jakamista ja tsemppaamista ja näitä kaikkia ja niitä tapoja on tosi monenlaisia. Ja sitten aina Mother Blessing juhliin kuuluu sitten vielä herkuttelu siihen lopuksi, mikä sitten tuo sieltä henkisen fiilistelyn ja kaiken sen semmoisen oksitosiini, höyryn ja rakkauden tunnelmista sitten niinku takaisin tänne vähän maan päälle ja maadottaa tavallaan ne syömiset ja mitkä juhlat olisi juhlat, jos ei siellä ole jotain herkkua sitten, mitä voi sitten yhdessä syödä ja höpötellä sitten vielä. Ja no joo, tossa on maininta, että pidän näitä Mother Blessing kursseja. Ihan live-kursseja on ja tulossa on nettikurssi, jossa siis jaan näitä kaikkia kokemuksiani ja vinkkejäni, että kuinka voi hienot juhlat toteuttaa ja miten sitten näitä henkisen puolen elementtejä ja tätä tämmöistä tunnelmallista elementtiä siihen sitten saa siihen juhlaan, että ne on oikeasti semmoiset, jotka koskettaa ja on syvällisemmät, ettei vaan jää semmoiseksi pinnalliseksi, vaikka silloin kun ollaan läsnä ja yhdessä, niin eihän se harvemmin jääkään pinnalliseksi, mutta kaikkea ihanaa voi olla juhlissa ja jotenkin se mikä Mother Blessing juhlissa on se juttu, niin on se just se
juhlitaan myös sitä niin kuin, vitsi, meidän naisten semmoista voimaa ja meidän kehon niin kuin, uskomatonta kykyä kasvattaa vauva siellä kohdussa ihan oikeaksi ihmisen aluksi tai pieneksi ihmiseksi ja se synnytyksen tämmönen niin kuin, muutos, mitä sen synnytyksen myötä tulee ja se kaikki hieno, mitä on mahdollista niin kuin raskauden ja synnytyksen ja äitiyden, lapsivuoden ajan, kaikki se semmonen, siinä on ihan mieletön mahdollisuus kasvaa ja kehittyä ihmisenä, naisena. Niin jotenkin sen juhliminen yhdessä toisten naisten kanssa, juuri sille raskaana olevalle naiselle ja sille tulevalle vauvalle, niin se on jotenkin ihan mielettömän ihanaa. Tässä nyt tämmönen lyhykäinen esittely, että mitä Mother Blessing -juhlat on. Ja blogiin yritän kirjoitella aina välillä lisää, mutta että sitten kursseille kantsii tulla, jos yhtään kiinnostaa. Ja toivon, että mahdollisimman pian saisin sen verkkokurssin, niin sitten yhä useampi vois tutustua tähän. Mutta kiitos sulle nyt tästä, kun olit tässä lyhykäisessä esityksessä mukana. Ja vaikka et pääsis kurssille, niin kannattaa lukea Mother Blessing juhlista ja järjestää niitä ystäville, siskoille, tyttärille. Ne on ihan mielettömän voimaannuttavia ihan siis kaikille.